No niin, nyt kun se kotelo alkaa olla aika lailla valmis, niin päästään nyt siirtymään tämän koneiston kimppuun ja niin kuin tästä nyt näkee, niin hiukkasen on töhnäses kertynyt koneen vuosien saatossa, että on jopa ruostetta tuolla ja sitten näkyy olevan tuolla konkan levyt aika lailla töhnässä. Yllättävän pieni on tuo virityskonkka ja ei ole ilmaeristeinen, mutta se on ajateltu silloin aikaa, että se on paras ratkaisu. Siellä on kaikenlaista jännää ossoa on kyllä mitkä on hiukkasen tahmaantunut vuosikymmenten saatossa ja sitten ruostetta on ja pikkusen on jääkäs nuo johot mennyt ja tämä verkkojohto suorastaan todella huonossa kunnossa. No niin. Tässä kahtelin ja kahtelin sen verran, että siellä mikä on kotelon sisällä tämä putkituskaavio, niin tämä nyt ei ihan pidä paikkansa, eli tänne on varmaan vaihdettu putkia. Ainakin tämä on, kun tämä on Telefunkenin putki, REN 904 on tuo, niin ei se olisi Philipsi siihen Telefunkenin putkeen laittana uutena, vaan olisi se itse tehnyt putken laittanut, niin kuin tuolla näkyy olevan tuo E438 esimerkiksi. On tässä kyllä semmonen juttu, että ei se pidä paikkansa. Se pitäisi olla tässä tuo E438. Eihän siinä mitään, kun ruvetaan suorittamaan tutkimuksia tarkempia, että mitä tässä on. Onko joku mukusuutari ollut tässäkin asialla vai onko ihan asiantunteva korjaushenkilö tehnyt asiantuntevia korjauksia. Mutta oikeastaan tässä vaiheessa kun tämä on niin töhnäinen niin taidan tehdä semmosen jutun, että irrotan nämä putket ja ihan ensimmäisenä. Tässä on katoppa, että meillä ei ole tiukassa, ei ole tämä. Tämä on teepattu vielä. On siitäkin on sitä mieltä, että tuskinpa vaan Telefunkenin tehtaalta olisi kuule teippiä tänne laitettu tällä lailla. Näin tämä on jonkun tekemiä korjauksia. Hapeittumata on iskenyt tänne putken kantaan. Niin. Liekköhän putket kunnossa. Tässä on tämä jännä tötterö, tämä on tämmönen suoja ikään kuin ei ole onneksi tiukassa tämäkään putki
Eiköhän lie kiilattu tämä tänne. Ei kun se lähtee, joo, se on ihan vaan tuommoinen nihke. Philipsiä on. Onko sarjanumerokki 39269? Sitä minä ihmettelen, että tuon putkituskaavion mukaan sen pitäisi olla tässä. Mikä nyt heittää? Nyt pitää tutkia datalehtiä onpa viimeisen päälle asiallinen tuommoinen joos tänne laitettu oikein niitattu, mikä sen pitää nätisti paikallaan tämä suojan tuossa putkessa. Ja samallahan se tietenkin, jos tämä on semmoista johtavata muolia, niin se suopi yhteyttä siihen. Ihan viimeisen päälle asiallinen juttu. Nämähän ne on nämä piäteputket ja tasasuuntausputket eteen aina vanhassa vehkeessä, että vieläkö on henki tallella. E443. 443. Putkikaavion mukaan se pitäisi olla C443. Mutta tässä on E443H. Laitetaanpa sivuun, että ei tule vahinkoja. Näitä on hankala suohtua mistään. Harmittais kallit lamput mennäis. Onpa aika löysä kyllä tämä. Tämä se tasasuuntausputki. Oxytroni Delta Eco 2. Niin kuin se tänä päivänä kuuluu sanoa. Tästä on liimaas irronnut kannasta. Tämä se tasasuuntausputki liekköhän kunnossa ennen. En kehto kyllä. Ja putkikaavion mukaan se pitäisi olla 18.01. Tämäkin pitää nyt ruveta tutkimaan tuosta netistä, että mikä on kuka ja kuka on mikä. Netistähän löytyi kytkentäkaavio myöskin, mutta tämähän ei pidä kyllä paikkaansa. Se on helpostikin huomattavissa, että tämä ei pidä paikkoonsa ainakaan tämän ilmeisesti tämän etupää osalta. Tässä on tämä verkkoantenni, josta olen jo selostanut aikaisemmissakin osissa, mikä se tämä verkkoantenni on ja miten se toimii. Se video löytyy tuolta noin. Klik. Sitä tässä ei oo. Ja sitten toinen juttu, niin mitä tässä kytkentäkaaviossa nyt ei oo, niin täällä on tämmösiä valintajumppereita tälle antennipiirille. Tämmönen valintakytkin ja sitten nämäkin on kytkimiä, vaikka nämä nyt näyttää, että nämä on tämmösiä ruuvia, mutta kytkihän tämä on. Ihan selvästi se
Tämmönen yksinkertainen kytkin. Niin tämä kun ruuvaa pohjaa, niin se on tuolla oikoslussa. Noin. Ja sitten toinen juttu mikä on, niin täällä on parit tämmöiset trimmerit. Tässä näin nämä. On tuommoiset oikein nätit trimmerit tuo tehty, niin mitenkä nämä on kytketty sitten, mikä nuitten kytkentä on, niin niitähän tässä niin Philips 947A Mars radion kytkennässä niin ei oo. Tämä on tuo pandinvaihtokytki ja tämä on tuo virityskonkka tuossa noin. Tuolla noin. Pandinvaihtokytki on tässä näin. Se minun pointeri on. Tämä on se pandinvaihtokytki ja tässä on virityskonkka. Ja sitten tämä näin, tämä rakennelma, niin on tämä putki. Ja sitten näitä antennipiirin virityksiä tai oikeastaan tuohon on tuo kytkennän tiukkuus tuo. Tässä on kyllä toinen niissä jäättävässä merkitty, että se on tämä näin. Olipahan miten hyvänsä purkko tämä pitää siitä mielessä on positiivinen juttu, että alkuperäiset elkot on paikallaan, jolloin se on helppo tästä ruveta sitten niinku, ei tarvitse elkoja ruveta tekemään ihan alusta lähtien niinku Telefunkenin kanssa. Otetaanpa tämä levy tästä nyt irti. Onko jämähtänyt niin, että ei lähde ulos vetäjälle se. Voipi se olla sitä on vuosikymmenten aikana sitä töhön ei tullut. No. Ei vaan. Eipä vaan ei. Ei meinaa. Sitten minä otan irti tuo. Sehän on sama purkko tämä kokonaan kun tätä joutuu puhistelemaan aika tavalla mitä enemmän purkkaa näitä osia pois, niin sitä helpompihan se on sitten No. Ei se sitten mennä. Halutakaan tuolla mennä. Tästä en ole asteikko narut ainakaan katkia tämmöisestä välityksestä, että tuo menee niin kyllä perustelisi sen puhistuksen ja rasvauksen tuo ja nyt sitten eikä se tämä lähtee tästä kun se on juuttuna kiinni. Miten se suohaa irti jos se on juuttunut.
Eipähän sitä tuolta kyllä kärsi vääntää, kun se on tuommoinen. Kärsikö vääntää? No miten tässä käypi? Pikkusen on nihkeä oloinen kyllä ihan selvästi, että siinä töhönne on kertynyt kyllä. Tänne pitänyt laittaa ihan alun pitäen. Ihan alun pitäen hiukkasen. Se nyt ei vaikuta ennen kunnolla tuossa. Se olisi vaikuttanut paremmin niin jos olisi ei muuta kuin isompata avaan tää, katsotaan miten käypi. No voi juu. Otetaanpas tämä äkki tästä pois eistä. No. Tämäkin vaatii puhistusta, on pikkusen kertynyt töhönneet. Sen verran tiukka tuossa tuo reikä, että ei halua tämäkään lähteä pois. Siinä on se on tuommoista hapeittunutta näköjään.
Vähän mennyt töhnäses nuo aikojen saatossa. Noin se tuo on taisteltu siitä irti ja eikös tämä nyt sitten se pitäisi ennen tiukassa olla. Ei se ollutkaan. Ei se ollutkaan tiukassa, joo. Ennen. Siinä on ihan oikein metalliviisari laitettu siihen. No niin, nyt on nyt on saatu purettua jo tähän asti ja noitahan sitä pitäisi ruveta noita pölyjä tuosta pyyhkimään ja hankkailemaan ja imuroimaan pois. No niin, nyt alkaa olla pölyt tästä. Katsopas vaan, onko tuossa eristeet noin huonossa kunnossa, että rupeaa menemään nytkö se meni vaan joo, kyllä ne on aika pehmeitä, ne tuntuu olevan. Joo, tuossa. Voi harmi. On tuon konkon eristeet ja melko haperassa kunnossa tuntuu olevan tuo. Tuolta on näköjään jotenkin sykkyrällä tuo johto. Aika nihkeästi liikkuu tämä. Se voi olla rasvan puutetta. Ja on näin.
Joo, täytyypä pitää ainakin kamerasta latata akkua ja sitten vaikka puhistella tuossa tätä muuten tätä koneikota. Joo, kylläpä tässä on melkein parhaimman lopputuloksen saavuttamisessa niin purettava tätä aika tavalla, että suopi puhistettua ja herkisteltyä nämä sietimet ja sillä tavalla niinku tehtyä hommaa vähän sen niinku viimeisen päälle, että täällähän näkyy tiellä olevan tuolta on tuo joussi irti ja tämmöistä pientä näin, niin remonttia tässä joutuu tekemään vähän joka osaan näin. Pysykö niin? Ei se pysy niin pystyssä. Laitetaan joku sinne tuohon. Ei riitä tuo. Laitetaan jotakin tuonne niin. Jotakin siellä oltava, että se ei kuovu. Noin. Niin tämä konkka irrotettava. Tuossa on tuommoinen kela näköjään. Melko jännästi on tuo. Ei siinä kun tinaasta vaan auki. No. Eihän se tietenkään meinaa lähteä, kun se on just väännetty sopivasti sillä lailla mukavasti tuo. Nyt se lähti. Otettapas no ei tuokkaan mennä. Tuokka ei mennä kun on tuon lähtemään. Voi. Onpa pikkusen haaraat nämä vanhat niin joo. Katoppa vaan minkä teki. Eikä tarvinnut vääntää paljon, niin sehän sitä rapsahti irti. Onkos monenko millikin tuo? Se on 10 millinen. Tietenkin semmonen juttu, että sopiiko tämä nyt lähtemään täältä. Onko tämä niitä ensimmäisiä osia, jotka on laitettu tänne niin paikallaan, kun on ruvettu ratiota tekemään. Voisiko se olla niin? On niin tämmöistä töyhenneitähän kertynyt sillä lailla, että ei kyllä on
Ei ollut toisessa viimeinen osa onnessa. Tämä pitää perusteellisen hyvin puhistella, että lähtee kääntymään tämä oikein sille herkästi ja tuo pitää juotostusta korjata ja tämmöistä pientä remonttia. Kyllä se saattaa suoda tuohon niittiin ehkä uudelleen juotettua. Täytyypä tutkia. Täytyy tutkia tuota ja toinen osa mikä pitää irrottua, niin tämä konkka tästä näin. Ja tämähän on kanssa yllätys, tullut tommonen keltainen johto siihen näköjään Keltainen johto on tinattu tuohon. Täytyypä nyt niin se on samalla lailla väännetty tämäkin Tämähän niin johompia väännetty. Noin. Haissa on ihan kumille. Ihan niin kuin olisi kumieriste tuossa ja niin se on. Yllätys keltainen johto Noin tuo irti ja sitten missä tuolla on. Onkohan tuo miten hankalasti tuo. Soppiko minun juotin tuonne? Eikö tuoltakin ole? Katoppa vaan. Tämähän on hajalla. Katoppa vaan niin onko se niinku tässä säilytyksen aikana lahonnut nuo messinkin osat vai onko syynä toimimattomuuteen sitten että niin. Soppikohan se tämä lähtemään irti. Kyllä aika hankalasti on laitettu tuo. Tämä se ei sovi lähtemään pois tuosta. Joo, ei se sovi. Tuolta on niitti niitti poikki. Samalla lailla kävi kun tästäkin katkesi se juotoskorvake tuolta niitti poikki ja kahtelin, että niissä taitaa olla tuossakin tuostakin on korkannut niitti rikka. Siinä on varmaan ollut samanlainen rikka ja tuo niitti tuohon, mutta se on katkenut siitä Tätä minä en suonnitti tieltä pois.
tuo mötikkä on eessä. Mitenkäs tuo on tuolla niin. Tämähän se pitää purkku, purettapa kokonaan. Minkälainen tälli tämä on? Mistähän tuo on niitetty kassa? Tiellä on samanlainen tiellä. Tiellä on tuossa, mutta niin. Kun se semmonen, että se pitää levittää tuosta ensin ja sitten se suoppa tii, että niin tässä on niin hankala nyt tuosta tehdä mitään, kun on niin kamera eessä. Joo, täytyypä tutkia miten tuo hajoaa. No niin, aikasakko ährää, niin sehän lähtöö ja melko erikoinen rikka oli kyllä niin tämä, eli tämä ei ole niinku auki mistä, vaan tämä on puristettu kassaan niinku tuommoisesta heikommasta kohdasta, että melko mielenkiintoinen rakennelma. Tämmönen rikka, lukitusrikka niin. Nythän tämä suopi tästä irti niin, että ei tule mitään tuskaa. Otetaan tuo joustosta pois ensin Nui, siinähän ihan topakka joos on. Joos on tuossa tämmönen näin, mikä tekee jämäkämässä, kun tämähän olisi tällä tavalla pyöriteltynä, niin melkoisen rimpula. Tästä joutuu nyt ottamaan kyllä tuon sinetöön auki, ei aata mikään. Soppa tien lähteekö irti. Mitä tapahtuu? Ihan tämmönen niin nykyaikaisen näköinen setlock scroovi olisi siinä. Onko niin? Onhan se varmaan tietenkin, se on juminut tuo kiinni siihen. Eikä niin käyvä jotta ihmeöljyä hakemassa vai selviääkö tällä? Voisin siellä tuolla Aatotallissakin ihan semmosia ihmeöljyä. Onpa niin. Ei kyllä liiku, ei yhtään. Tuolla on joku tommonen jousjuttu ja tämä se kyllä pitäisi suoha irti, että tämän pystyisi kunnolla puhistelemaan. Muuten se ei onnistu.
ei onnistu tuo ja tämä on niinku ihan yhtä puuta. Ei heilu, ei mitään. Ja ruostunut se ei oo. Suoppa tii. Voi sentään. Se on samanlainen rikka tässäkin ja enköhän tämän saisi oikein nätisti purettua se. Miten tämä on kasattu Onkohan tämä yhtenä osana näiden konkkia tämän kytkimen kanssa erikseen tähän. Katsopas kun tuokki on en tiedä näkyykö kuvassa, mutta tämä on ollut vieressä asennossa. Tuo on hangannut tuommoisen uraan Tämä ei ole ollut ihan pyörinyt tuossa paikalla. Täytyypä tutkia, suonko minä levälleen No niin, akseli se lähti irti tästä siinä oli vain vanhaa rasvaa, se oli liimautunut sillä kiinni aikansa nitkuttelemalla se lähti niin siinä on melko tiukka sovite tuossa niin sitten jos sinne vielä liimaa rasvaa liimaattu, niin tiukassahan se on. Tämähän näkyy nyt olevan jo tämän verran purettu, että sinänsä helppo puhistua, mutta tämä konkka se on vielä vielä paikallaan ja tämä se nyt vaikuttaa jo tosi vaikealle mitenkä tämä sopi irrotettua oikein niinku viimeisen päälle hankala juttu. Mutta niinpä minä ajattelin, että kyllä se siitä irrotetaan ja valitettavasti vaan semmonen juttu, että ensin pitää irrottaa tuo kytkin ja sitten katsoa, onko se tuo kelapaketti tuolta irti, että eipähän nämä ei ole nyt aina ihan tämmöisiä helppoja hommia. Nämä putkiratioremontit niin ollenkaan. Tämä tina tuntuu jotenkin kummalliselta niin. No niin. Nyt on tuo irti ja sitten pitäisi irrottua vielä tästä tämä. No. Noin, meinas jo sormet palloon, mutta
lähti kuitenkin irti sitä ennen. Melkoisen jännästi on tässä tehty tämä kytkin, mutta niinpähän sitä nyt 30-luvulla on monta muutakin asiaa tehty melko jännästi. Jännästi näin. 100 vuotta jälkeenpäin katsottuna niin tuostahan pitää nyt irrottua nuo kaikki ruuvit. Kaikki ruuvit otetaan irti nyt. On kyllä yllättävän syvällä on kyllä konkka laitettu kiinni, että ei sen puolelle Tuo se on tosiaan mahtanut tuo konkka olla niitä ensimmäisiä osia, mikä on laitettu ratioon paikalleen, kun sitä ruvettu tekemään. Muttariko siellä oli, mistä se lenti? Jostakin lenti muttari. Lentäviä muttereita Mutta on tässä semmonen hyvä puoli, että anna tämä kytkin suohaan puhistettua kansa oikein niin kuin viimeisen piele pölystä ja puhistettua ja rasvattua ja näin, niin vaikka kyllähän tuon nyt vähän vaikuttaa, että on joku on jo puhistanut ruopinut jollain puukonkäreillä. Luulen, että se on siinä se vika, että kun ei kuulu. No niin. Konkkahan ei ole yhtään se helpommin lähdössä irti Voi että täällä on kyllä aika monta ossaa. Aika monta johtoa kyllä tulloo kiinni tuo. Laitetaanpas kappale talteen Pitäisi tuosta irrottua ja tuolta ja tuolta. Montako tässä nyt on? 1, 2, 3. No ei siinä uskon 3. 3 johtoa, mitä pitäisi irrottaa. Ei kun 4. Suohan tiedä vieläkö löytyy niin tästä pitää kyllä ottaa varmuuden vuosi kuvaa vielä. No niin, nyt on nyt on kuvia otettu että osaa vielä kasatakin tämän vehkeen Tästä se sullaa tuo eriste kyllä nyt ihan varmasti. No niin, tuo konkka jää tuohon kiinni ja mistähän se tuo mutteri lenti? Lentävä mutteri oli jostain Joko on nyt irti
No niin. No niin, pitäisikö sanoa, että no niin. Laitetaanpa tuo noin. Sitten laitetaan niin tästä irrotetaan ruuvit. On tässä semmonen hyvä puoli, että suohaanpahan nuo pölytti puhistettua oikein viimeisen pele hyvin täältä no, tuossa noin. Ja sitten kun se vielä mitäs se tuo vastustaa tiedän pölyä sopi nämä oikein hyvin puhistettua nytten. Ja nythän se on vielä mitenkä on tuo se pitää irrottaa, joo. Onko punottu tuohon ympärille tietä, niin laitetaanpa tuosta otetaan irti. No niin, näin helpostihan tämä lähtee nyt sitten. Tästä vaan ruuvi auki ja konkka kätteen, niin näin helppohan tämä on. Tämäkin on mä luulen, että tämä on alun perin ollut tällä lailla näin. Minä vaan luulen niin. Mutta ei se ole ollut ihan noin tiukalla se. Eipä luulla mitään sitten, mutta nyt on konkka käsissä ja näitähän on ennenkin tullut näissä vanhoissa vehkeissä vastaan näitä, että nämä niittaukset on hajonnut niin kuin murtunut tuosta irti poikki. Tästä on 2 niittiä on hajalla tietä on lähtenyt kanssa. Siellä on tietenkin likko, kun vähän tahmii tämä. No niin, mutta pääasiahan on se, että konkka on nyt käsissä ja nyt tätä voi ruveta korjaamaan jo paljon paremmin kun tämä on suotu näppiin, niin tämän korjaaminen onnistuu. Tämähän on 600 pikon konkka näköjään. Onko 5% vai mikä tuossa on tuo toinen leima joka sillä toleranssilla on mitään väliä sieltä konkassa. Vai onko se minimi? En tiedä. Mutta 2 sietokonkkoa, jotka pitää puhistaa kunnolla
Ja muuten sitten kanssa huoltokunto, niin kuin täältäkin murtu tuo juotoskorvake poikki, niin tuohon pitää niin korjaus keksiä kanssa. Saattaa olla tässäkin nuo niitit, niitinpiät melko huonossa kunnossa. Tai että murtuvat helposti. No niin, tästäpä jatketaan.